Joo, Pikkaraisen Ari ja toimin tässä Pohjois-Karjalan ammattiopistossa autoalan koulutuspäällikkönä ja tehtäväkuvaantisi kuuluu vastata autoalan koulutuksesta ja meidän näistä eri osaamisaloista. Tähän kuuluu pienkonekorjausta, ajoneuvoasennusta, autokorikorjausta ja automaalausta. Ja sen lisäksi tietysti niin toimin tässä hyvin vahvasti niin kuin työelämän verkostoissa mukaan. Mun mielestä hyvä tyyppi on asenteelta ja motivaatioltaan niin kuin hyvin varustettu, eli hänellä on hyvä asenne työn tekemistä kohtaan. Jos on asenne ja motivaatio kohdalla, niin se on hyvä lähtökohta mihin tahansa ammattiin. Tietysti tänä päivänä teknologia on kehittynyt tälläkin alueella paljon ja tietysti työnantajat on hyvinkin monella tavalla hakevat. Siellä on tämmöisiä rekrytointiyrityksiä välissä, jotka hakee ja tietysti yleisin kanava on Mollin sivuilta, mutta tänä päivänä niin henkilökohtaisten verkostojen kautta monet työpaikat löytyy ja tiettyjä ominaisuuksia kun haetaan, niin myöskin meiltä oppilaitoksesta, opettajilta ja henkilökohtaisesti minultakin paljon työnantajat kysyy niitä hyviä, niin sanottuja hyviä tyyppejä. Ja tietysti sen on kertonutkin meidän opiskelijoille, että tämä opiskelukin on hyvä näytön paikka ja tietyllä tavalla erottu porukasta. Meidän tehtävä opettajina on markkinoida sitten niitä hyviä tyyppejä tuonne työpaikoille.